syötöstä. Mihailek Vrbata. Nyt siirrellään, haetaan kulmaakseen. Siitä Voracek laukoo ja tällä maalin. Näin on avausmaali syntynyt Tukoman lohkon peleissä. Ja avausmaali iskee Tsekki kahden miehen ylivoimalla. Tämä tietää myös sitä, että ylivoima jatkuu vielä. Kyllä joo, päästään ensimmäinen syöttö oikeastaan, mikä mennään kunnolla kolmion läpi. Erittäin vaikea sen takia Veskarille ja kohtuullisen hyvä laukaus siitä. Maalintekijänä Philadelphian Jakub Voracek. Uiva kausi 22+24 tehot, maailmanmestaruus tuli vuonna 2010 näin muun muassa. Ja nyt sitten hän rikkoo Lubenin kuparisen. Kyllä, Veskari on siellä aika pienikokoinen Veskari ja vielä menee jäihin, niin kuin nähdään tästä näin, niin tilaa on vaikka muille jakaa. Paljon lohduta, kun tuossa oli kyllä tasoituspaikka tulla. Smith laukoo ja kiekko sinne maaliin, no niin. Missä sieltä tulee maali. Sieltä iskee Tsekki ja Radim Vrbata tuulettaa 2-0 osumaa. 12 sekuntia jäi Valko-Venäjän alivoimaa jäljelle. Lähellä oli, ettei Valko-Venäjä tullut jopa tasoihin tämän alivoimansa aikana, mutta näin se kääntyy 2-0 Tsekille. No nyt se oli Radim Vrbata siellä erittäin vahvasti maaliedustajalla. Samanlaisia paikkaa on ollut, mutta nyt ehkä löytyi se halu ja ehkä Veskari Belinski ei ollut enää valmiina ottamaan isoa koppia. Sinänsä simppelikuvio, että ammutaan ja nähdään, että yksi hän on siellä Vrbata. Smid kerää varmasti syöttöpisteen tähän laukaukseen ja tähän maaliin, joka Vrbata viimeistelee.